PHP-wrapperi, joka on tehty Laravelilla ja Reactilla, eli backendi on tehty PHP:llä ja sitten frontendi tuolla ja Reactilla siis. Ja täällä pysyy Ista. Nyt tekoäly miettii. Niin, noin. Sieltä tuli. Showing the beauty of nature. There should be a calm, misty lake surrounded by pine and birch trees, elegantly reflecting on the surface of the water. The sun is just rising, casting a warm, soft glow over the scene. In the distance, Noin. Se teki.